Pellyrei! Tervetuloa Nelinpelin pariin. Tehdään tässä tämmönen extempore skabaus teille. Eli otetaan tosta mulukasuun sellainen peli kuin VRC3. Eli Milestonein tekemä peli, joka nyt on vähän tossa boostaillut sillä, että heiltä löytyy toi VRC-lisenssi. Mielipiteitä jakanut kyllä se, että onko se nyt niin hyvä asia tai huono. Pakko olla hyvä. Mutta Dome Jukalle terveisiä, kun laitoit tämän pelin meille mulkastavaksi, you son of a bitch. Thanks. Niin nyt kuule saat. Niin. Sitä saa mitä tilaa. Kyllä. Niin, otettaisiko me vaikka ihan VRC-tason autot? Joo, kyllä me otetaan. Kata lööbik, kun hymyilee, kun on päässyt peli. Joo, mutta ota Jerry-Matti Latvalla, se on hyvä kuski. No, sä saat ottaa kuule ihan kenet sä haluat. Okei. Mä haluan ottaa Otto Tänäk. Katsotaas. Tästä alusta näkee, niin täällä on ihan siis VRC-lisenssi hyöty käytössä. Onks tää Kraikkönen? Ei ole Formaalia. Niin, no mä tajun se VRC. Kyllä se hetki ajoi tossa. Tää on VRC3. No, minä tiedän näistä. Mun puolesta voi olla vittu julkaistu vaikka 97. Mä ajan kyllä hirvosella. Ja mitä? Who's your crew? Eikö mähän valkkasin? Niin, mutta siis nyt on kakkonen. Joo, no niin, kakkonen. Sano vaan kenet sä haluut. Se on Mika. Sen eestiläisen. Otto Tänak. Yeah. Eli Otto Tänak. Otto Tänak. Sulle. Ja oikealle. Player kolmonen. Vielä. Mikä sanotaan joku löyhä sieltä kuitenkin. Toi jätkä. Tsiikatkaa tuota äijää. Ihan viikkoja. Kartan lukijakin. Ne on molemmat aika huikeet. Meitsi tiimi. Homma Raageri. Selvästi tottunut olemaan kameraa eessä. Sebu. Joo, mä katsoin. Te vaan katsotte näitä äijien kuvia tuon. Sinun nainen. Sä olet tullut äidin mukaan. Kahdella oli äiti mukaan. Otitko sä hirvosen? Joo. No mä otan Latvalla. Latvalla. Homma Raageri. No niin, nyt mennään. Eli me otetaan nyt tässä Hot Seat monin peliä, eli otetaan niin kuin näette, siinä valittiin autot. Ja nyt kun toi Vosu tuossa selittelee noita juttuja tuossa taustalla, niin valitaan sitten Skaba. Niin, meillä olisi tietysti vaihtoehtona täällä ihan vanha kunnon Neste Oil Rally. Otettaisiko Suomea? Otetaan Suomea, hyvä. Koska Suomi on kotoinen. Ja hetkinen, mikähän me otettaisiin? Mä katson vähän noita kilometrimääriä. Vantaa. Hyvä neula. Et mitäs täältä löytyis? Tuo näyttää hieno. Otetaan Koukun. Joannalle tässä kohtaa terveisiä. Selvä. No. Se on tehnyt ääniä tähän peliin. On vai? On, jos ajat naiskatsojan päälle tai meinaa tai ajat, niin se huuto, mikä se tekee, on Joannan tekemä äänikulma. Tees. Joo, laitan sen päälle. Eli, Milestone joillekin saattaa olla tuttu semmoisesta pelistä, joka oli silloin aikoinaan meikäläisenkin suuri suosikki nimeltä Screamer. Oho. Se oli PC. Niin, se on kauan. 90 way back. Joo, nyt mennään kauas historiaan. Ja niin kuin grafiikasta saattaa näkyä, niin ihan hirveästi ei olla, tai voisi luulla, että ei olla edetty. Mutta, jota se näkyy, niin säätövaraa kuitenkin löytyy, eli kaikkea pystyy sitten hinkkaa oman maan mukaan. Mä en nyt kuitenkaan rupee kauheasti tässä nyt hinkkaille. Otetaan tosta vaan suggested setupi. Mennään sillä. Ja ei muuta kuin töräytetään menemään. Töräytäpähän. Kuule, plakkariin sieltä joku hyvä aika meille. Katsotaan, mä nyt ailen tässä meille pohjat tähän. Ja nyt mä yritän taas hetki pieni, koska mä en osaa ajaa tosta. Apua. Eli tässä meillä tehdään valikko, eikö se ole hieno? Auto break, fuck off, ei. Stability, mennään ihan tolla. Eli se on jännä, tässä on puoliautomaatti ja manuaali. Et ne on ne. Tietysti damage säätöjäkin löytyy, että tässä voi kyllä sit pöräyttää auton ihan pillun päreiksi, mut mä en nyt löydä kontrolleja täältä mistään, joten tää tehdään nyt ihan tällainen niinku tyylikkäästi. On the fly. Painat kaikki hakkaa mash buttons. No
Eli niin kuin näkyy, niin Suomessa on aika tommonen... Ui! Saatana. Joo, ja nyt tästä tulee sitten meidän ensimmäinen probleema tähän hommaan. Eli koska Jason ei me osaa tehdään näitä, ajaa. Ei vaan siis, me tehdään näitä mulkaisuja sillä, että toi ääni ei voi olla hirveän lujalla, niin tässä on se yksi pointti, että mä en kuule kartan lukijaa. Totta toi. Eli kun meillähän ei tässä ole mitään sellaisia moderneja hömpötyksiä, kuten pikku karttaa, vaan kartan lukija, niin nyt kun mä yritän tässä samalla kuunnella, että mitä se pallinaamari tuossa taustalla höpöttelee. Liian kovaa! Jep, niin... Tästä tulee vähän tämmöstä mystistä touhua. Saatiin hyvä, että sä voitit jo hopeita. Tää on kyllä hienoa, mutta se on kyllä se ainoa mitali, joka hävitää. Katsotaan. Musta tuntuu, että tää mun pohja-aika ei nyt ainakaan tule kauhean kummonen, mutta ei se mitään. Kauniita karkkivärisiä taloja oikealla. Perustuuko nämä oikeisiin paikkoihin? Onko mitään? Siis oikeat paikat joo, mutta oikeat ei, paikat niin, joo. Ei ole siis... Ei ne ole kameran tämä tie ei oikeasti ole olemassa tuolla paikassa, missä me ajamme, mutta paikat ovat oikeat. Ja itse asiassa onneksi me nyt ei otettu sitä reittiä, minkä mä melkein alun perin halusin ottaa. Lähinnä se, että siis tämä on ihan ok, jos rallipeleistä tykkää, niin huonomminkin vois mennä, mutta tämä ajotuntuma on oikeasti aika... Hyvä. Aika suolesta. Sä ajat hiekalla. No vittu, ihan sama vaikka ajaisin lumella. Niin mä en hirveästi tästä ajotuntumasta oo perustanut. Mua hämmästyttää ehkä jotenkin se, että et siihen hommaan ei ole niin paljon paneuduttu, mutta sit siihen päälle täällä on nämä kaikki... Oh, vittu sentään, mä ajan huonosti. ihan törkeä huonosti, kun mä en kuule tätä karta lukijaa yhtään. Ei se haittaa. Ei haittaa. Mut joo, mitäs pojat mieltä, miltäs näyttää meininki? Lähinnä siis... Mä ihan vähän odotan tästä, mä en täpinässä, että mä pääsen pelaamaan. Tää antaa Mikan siinä näköjä silti ennen pelaa, niin mä saan vetää mua. No kyllähän se itseasiassa näyttää noin, se on hyvä kun tässä kankaalla pelaa, niin on sen verran lääniä tossa. Eihän mä, sit kun pitäis vielä höpättää tässä samaan aikaan, niin katsoa, että kyllähän toi näyttää noin nuolet tossa ylhäällä. Totta toikin kyllä. Et, tää on taas tätä, annetaan vaan lisää ammuksia niille, jotka on silleen, vittu, te ootte niin huonoja. Te ootte niin paskoja. Oi vittu, pelaa. Kun oli hieno korjaus. Kato, et osunut. No osuit puu. Pelästin, kun äijä huutaa, kun apina aina siinä. Näitä autopelejä selkeästi pitäis mulkaista sillä lailla, että jää vaan noin lähellä, kun huudet aina. Vähän kauemmista. Tapettava. Mut joo, Sami innostuu niin paljon noista autopeleistä. Mä oon vähän sellainen. Näette, niin tässä on tää korjausliike-filosofia aika vahvaa. Mm-hmm. Eli, olis mulla rattikin löytynyt. No, mennään tällä. Mut tosiaan siis tää ulkoasu on semmonen, mikä varmasti monilla herättää semmosen, eiks nyt oo 2012 fiiliksen, mulla teki saman. Kun sen yli pääsee, niin itse aloin sit enemmän keskittyä just tohon ohjaustuntumaan, mikä on aika raskas, mutta samalla aika öljyinen. Eli slime. Semmoista pientä merilaivan kapteeni fiilistä tulee aina silloin tällöin, vaikka ei ehkä pitäis. No, kohtahan saatte itse kokea tämän riemun, kun tää meikäläisen I can't wait. Hirvitys on takana. Mutta oikeastaan mun mielestä tämä mulkaisu oli tälläkin hauska tehdä, että mä oon ainoa, joka tätä on pikkasen pelannut. Pois nähnyt. Ja Sebu ja Mika ei ole edes peliä nähnyt vielä liikkeessä kertaakaan. Sami kokeillut demoa. Joten tästä tulee nyt ihan mielenkiintoista sitten. Elikkä 23. sija auto tuli maaliin aika hyvässä hapessa. Aika monessa osassa. Ja 4 minuuttia 3 sekuntia, maailman säälittävi aika, mutta mä kestän sen kuin mies. Nasser Arafat oli 20. Nasser Alatti. Ai niin olikin, vittu eri jätki, sori mä luin vähän. Ja sitten muuta, kun meillä on tää hot seat monin peli tässä meneillään, niin... Kumma luovutetaan... Jesus Christ! Ot... Tärttu Verttu, mikä vittu? Ot Ota vähän torttu. Ota torttu. Joo. Istu mun kyrvaa. Aika paha lähtää Mikalla. On! www.nelinpeli.com. Ei pitäis mun tehdä jotain. Ei, loading. Loading, loading, tässä on loading. Välillä aika jyreet nää. Onks ne karsettingit, nehän on defa...
Voltit! Joo, no, neljästä saatton suggested. Mä luulen, että se on se sama. Koukumaa. Tota, hyvä paikka. Niitä ainakin sillä suurin piirtein näit, että mihin toi... Suurin piirtein. Suurin piirtein. Katsotaan, mitä tulee. Fiesta, kyllä. Selectista vaihtaa kuvakulmaa. No, mä käyn tätä. Käyn tätä samaa. Mistä toi mä vedän suoraan ensimmäisestä kurvista niinku... Ai, ai, ai! Ei hait, ei hait. Joo, no se tuo toi punainen nuoli, se on se meikäläisen surullinen. Vähän ei tarvii muuta kuin heittää niinku sivulle, niin se lähtee saman tien. Joo, toi on, siis se on yllättävän tota, ärhäkkä. Mä en tiedä, ratille. Niin siis täytyy sanoa, että se on aina niinku ajatuntumat, se on se ajatuntuman persoonallisuus, mikä niinku tekee, se on se niinku make it break it juttu. Mut, mut se on osaltaan myös sit se kans, et niinku mikä siinä pelissä vetoo. Ja mä en ite, mä en oo niinku, tiettekö se päässyt sillai... Moi. Mä en oo tota, löytänyt yhteistä säveltä tämän ajatuntuman kanssa ja... Jos on jotain positiivista ja sanon, että puut vaikuttaa sentään olevan oikeesti puita tuolla. Niinku, et se ei oo semmonen mystinen reuna, vaan niinku, mitä yleensä näin se on. Tässä voi niinku mennäkin vielä sieltä puun ohi silleen niinku, että oh fuck, menee mulla, puu tulee vastaan. Niin. Mulla on vähän se käsitys ollut tästä näin, mitä nyt on lukenut ja niin edespäin, niin kun kakkonen oli oikeesti niinku kakkanen, niin kolmonen on oikeesti vihdoinkin isoa parannusta. Ja VRC-sarja on kuitenkin VRC-sarja, jos ei yllättäen ole kauheasti hirveästi tota kilpailua, et sinänsä paska, että niin. Se, jolla on lisenssi, niin tekee vaan kakalastaa. Hidastas pikkasen, koska mä haluan nähdä, tuleeks... Mä voin hidastaa, kun mä häviin sen. Ei, et sä hävii, älä huoli. Eikö mä haluan vaan nähdä, että tuleeks mun ghosti siitä. Et onks tässä niinku noi haamuautot? Mä en jaksa uskoa, koska se olisi tullut jo. Se oli ihan tossa perseis kiinni. Se oli äsken. Se vaan on toisaalta. Ai niin, on tää! Me ei tosiaan kuulla sitä kartan lukijaa, että... Ei näy sun ghostia. Ei näy, mutta... Noi. Tää vaikuttaa vielä huonommalta. Ai. I've made a huge mistake. Ei, tää on hyvä. Tää on helvetin hyvä. Tää on hyvä. Tää on sikarealistinen. Tää on hyvä viihdettä. Noniin. Jengi kaiuttimet räjähtää, kun tsiikaa YouTubesta. Tää kaikki vaan huutaa kuin apina. Wow, wow, wow. Pikkasen tommonen kuminauhamainen. Ai jaa. Noi! Hei, tää oli itseasiassa ihan hieno efekti, että se näytti, että se pesit värit tosta niinku ihan hetkeksi. Se on pieni tärähdys. Mm. Vauhdin tuntuu, hävisi kokonaan tässä kuvakulmassa. Mikä? Vauhdin tuntu. Niin. Joo, se vaikuttaa tosi monessa autopelissä on se, että jos sä katot siitä niinku puskurista tai konepelin päältä versus auton takaa tai just sisältä, niin siitä hävii oikein tosi paljon yleensä vauhdin. Tosi sama, se on muuten noissa ihan aidoissakin. Vaikuttaako hetket siltä, että mä vedän melkein hunttiin täällä? Vaikuttaa. No ei vaikuta. Tää vaikuttaa siltä, että mä menen jotain 20 tuolla. Mä katsoin vaikka jotain Nürburgringin videoita YouTubesta, missä näkyy se just niinku auton niin sisältä, niin se näyttää ihan piru hitaalta. True that. Ja sit kun katsoo, että aha, menee yli 200, mutta ei kyllä näytä. Se on vähän sama, jos sä teet pään ulos auton ikkunasta kysää ja satasta ja katsot suoraan alaspäin versus se, että sä katsot suoraan ylöspäin, niin se näyttää perkeleen paljon nopeammalta että silloin, kun sä katsot suoraan alaspäin. En oo koskaan koittanut, pakko sanoa. Tänään kun lähdet himaan, niin testaa. Mä yleensä oon ajamassa, niin mulla ei hirveästi varaa tunkea päätä ulos sieltä. Toi! Oi vittu! Saman tien! Hävii kaikki kontrolli niinku. Joo, se on jännä tosta. Niin, mut siis niinku etenkin tulee esitti. Siin tulee oikeesti semmonen niinku tietty... Tavallaan niinku painottomuuden tuntu. 23. Onks mä kans 23? No, etköhän sä... Niin, nyt sä oot 24. Kyllä. Eli, no olit sä 13 sekuntia mua nopeampi, eli yes. Hyvää työtä. Antakaahan mun pulveri. Isi näyttää nyt. Noniin. Miten? Sedä! Rallia. Tulla meidän varmaan ihan when in doubt, flat out. Niin. Sanoks sit helikopterillekin ton sama homma? Onks too soon? Too soon. No, I'm so sorry. Mitkä napit?
No mitkäköhän? Perus. Kaasu ei jarru. Selectis vaihtaa kuvakulma. Asia kunnossa. Ei siinä muuta tarvitse. Mä en uskaltanut känkkään koskea, kun toi on niin saatana ninja toi ohjaustunut vaan muuten. Ei tuolla käytetä känkkäräysiä. Niin mä käytän. Asfaltilla vaan. Koska mä oon mies. Asfaltilla vaan. Mä oon mies. Keski-Euroopan rallit. I'm a man. I'm a beast. Noni. Nyt lähtee Citroën. Team Citroën. Pemmerkku tosiaan. Mä voin tosta. Ai vittu! Kato, on ghostit. On siinä ghostit. Nyt, kato. Ai vittu! Hienon näköistä meininkiä heti alkuun. Okei, okay, Mika vielä messissä. Joo, me heittelehti joku vittu känny. Ihan kuin sinne ei olisi mitään painoa tuossa autossa. Siis, vähän luistelee. Tuossa on siis niinku... Siis se menee vaan siis. Kyllä toi niinku poissa on valeltu noin renkaat. Se voi Nätti 360! No oli kyllä ihan hieno. Saaks pitää bongoa? Cunning stunts! Oh yeah! Hillitön kurvi! Mitä yksin peli on nähnyt, niin... Hillitön kurvi oli hyvä. Moi Mika! Moi! Mitä tuota yksin peliä on ehtinyt nähdä? Niin. Joo. Niin siinä on kyllä sitä... Vähän ehkä voisi sanoa, niinku, jos on jos sydämessä on se spessupaikka just vaikka niinku, Colin McRae-sarjan peleille ennen kuin tuli Dirt-lisänimi. Mulla. Niin siis samaa henkeä just... Otettu ne tietyt semmoset jutut, että esimerkiksi kun on kokonainen ralli, niin etappien välillä sulla on se sulla on se yksinkertainen tietty aika, jonka sisällä... Sori. Vittu, oikein mä laitan sulle suukapula ihan kohta. Niin... Peukut korviin. Mitä sä ajattelit pulkasta? Niin et on just se tietty aika, jonka sisällä tehdä tietyt korjaukset, että pitää sitten priorisoida, jos on tullut mälläiltyä. Niin. Ja niinku, skabat on suht kohti tiukkoja, kun vaikeustasoa pitää niinku siinä sanoisin normitasolla. Mutta tosiaan se on että ajotuntuman kanssa, niin se... Mä olisin, että liukuis vielä enemmän nämä autot. Siis kun tää on kuitenkin hiekalla, se soraa. Mun mielestä tää pitäis... No joo. Pitäis kokeilla vielä niinku kunnolla asfaltilla. No hei, sä oot melkein kuulee niinku... No sä oot jo ykkösellä alkavissa. Ei perkele! Niin totta! Miks sä sanoit? Sä pilasit tän! Mä voin tulla vielä sieltä! Tässä ei onneks kuminahaefekti toimi. Sami, mieti Two Girls One Cupiin. Mut joo, siis kyllä tässä on niinku, tällä on etunsa tällä peli, se täytyy sanoa, mut 100. Se on vähän siinä ja siinä sitten taas, että kun miettii, että kyllä noita niinku hyviä rallipelejä. Ai nyt sekin. Hirveesti. Pleikkari kakkosella oli VRC 2 mun mielestä ihan hyvä. Joo, VRC oli ihan, siis ihan jees osastoa. Mut en mä tiedä, sit ehkä... Kun miettii rallipelien skeneekin, niin musta tuntuu, että hirveän moni vieläkin on silleen, että no jos mä haluan pelaa, niin sit hinkataan just PC eli jotain Richard Burns rallia, niin kuin vieläkin. Mä tein oikeesti nää ilmeet ihan tahalleen sit, mitä mä teen taas. Tää ei oikeesti mun game face. Mitä mä tein? Varmaan viimeisin rallipeli, jos tyyliin Dirttiä lasit, on se varmaan Tommy Mäkinen ralli PC, ja se oli 90-luvun puolella. Mitä mä pelasin sen lentokoneen osalta. Leikkari ykkösellä pelasin puolinnäköisesti. Pankita maaliin. Hyvä. Siihen näkyy. Oi vittu, me ollaan se. Me ollaan hyväs jonossa. Paulun nombre. Niin, 1, 2, 3. Nyt jos Sebu tulee tuolta räjäyttää pankin. Siis mä luotan Sebu tuohon. Tää menee jännäksi. Pitää niin, tossa on Sebu. Mitä fiiliksiä jätkiltä? No mitä fiiliksiä jätkiltä tästä? Mä haluaisin, että on liukuis vielä vähän enemmän, kun toi on kuitenkin soraa. Kuitenkin. Mutta tossa on se hämärä, niin kuin sä sanoit. Mm. Se semmonen, että sä korjaat, niin siitä tulee semmoinen fiilis, että sun täytyy korjata eri suuntaan. Mm. Mutta jos sä teet sen, niin sit se menee vituiksi. Joo, niin sit se ongelma tossa musta on, että mutkissa tuntuu, että auton massa kasvaa.
Ja jos sä teet sen korjausliikkeen, niin se massa niin kuin vaan siirtyy. Se on vähän niin kuin, että auton takakontissa olisi jotain tosi painavaa, mikä ei ole kiinni missään. Niin. Ja sitten se menee vaan niin kuin näin. Ja se on fucking no, weird. Siis, musta tuntuu enemmän just se, että kun mutkas menee, niin siinä tulee se semmoinen, että kun sä vedät niin kuin näin, niin sun pitää korjata, siis ohjata vasemmalle, että tiedätkö, kun sä vedät mutkas näin. Mutta kun päästiin vaan irti, etkä tehnyt mitään, niin se meni paljon paremmin kuin se, että tavallaan lähtisi, ei nyt joka kerta. Niin, mutta et lähtisi korjaamaan. Se on jännä tommonen. Aika siis semmonen... No, nyt on tasasta, nyt on tasasta. Sä et sen tää ruvennu heittelehti heti. Kun... Nyt on tasasta! Nyt on tasasta. Noniin. Tuo Sebu on syntynyt ralliautokuskiksi. Hyvät näyttää. Se on syntynyt varmaan ralliauton takakontissa. Mutta tosiaan kun tosta ajatuntuman persoonallisuudesta puhuttiin, niin esimerkiksi Dirtti-sarja on semmonen, mistä tota, pois lukien Showdown, mistä mä en tykännyt yhtään, niin moni on ollut sillä lailla, että ei niinku Dirtit ole toiminut. Mä itse rakastan Dirtti-sarjan pelejä, koska siis niissä se ajatuntuma oli sillä lailla, että jälleen kerran kun puhutaan siitä tota, niinku ajatuntuman persoonallisuudesta, niin se oli vaan semmoinen, että mulle se kolahti. Vähän niinku esimerkiksi sit, vähän niinku saman pajan poikien tää Grid, niin siitä ajatuntumasta mä en sit taas tykännyt ollenkaan. Et se on vaan se, että miten se, niinku se persoonallisuus se on, osuu sit siihen omaan makuhermoon. On, siinä on ajatuntumia niin paljon erilaisia, että se on ihan, toinen tuntuu hyvältä, toinen ei. Se on vähän kuin naiset. Mut ton sanottua, niin pakko kyllä siis se sanoa, että mä olisin odottanut tietyllä tavalla jotenkin, että kun on nyt niinku VRC-lisenssi ja haetaan sitä realistisempaa tatsia, että se ei olisi ollut noin korostettu se ajatuntuma, siis sillain niinku sitä persoonallista puolta. Molemmat siis samaa. Sami oli ainoa, joka on vetänyt tosta samasta kurvista ulos. Kun tässä kuitenkin, siis tää on kuitenkin tää VRC semmonen, että ei noin käyttänyt niinku autot, vaan että se on niinku niin selkeä näkemys. Tämä meidän versio sit, rallista. Niin. Sitten jotenkin musta niinku tuntuu tällä, jos perustuntumat muistelee, niin jopa Dirtees on niinku realistisemman olonen se ajotuntuma. Uskomatonta kyllä, mutta... Niin. Nämä lisenssit, siis tämmöiset lisenssijutkat on just vaikeita. Jos miettii Codemastersia nyt F1-lisenssillä, ne on tehnyt kaksi perkeleen hyvää formula. Ei kun kolmeksi ne on niitä tehnyt jo. 11 ja 12, vai onko kymppikin niillä? No, mutta joka tapauksessa siis F1 2011 ja 12 on niinku helvetin hyviä. Siis ne on niinku, siis ei pelkästään sitä, että se mallintaa formulaa ja sen kaiken, mutta siinä on se formula-maailma, niinku, että sä elät sitä sun oman jätkän elämää ja tätä, niin se on tehty tosi hyvin. Niin, mä olin ensin. Vittu, Sebu vietä. Sebu vie. Ei saa. Mutta nyt vaan toivotaan, että Sebu pääsee siihen, että me ollaan sit niinku 4, 3, 2, 1. Niin totta. Kyllä mä näkisin 3-4-2. Mutta tota, niin. On tää kyllä tää ajotuntuma tosi outo. Semmonen niinku... Niin. Demossa veti semmoista asfalttipätkää. Siin se oli mun mielestä taas kiva. Kun se on semmoista tosi nopeet liikkeet ja näin, mut se on sit taas niin eri. Nää on niin. Tässä on omituisia ristiriitaisuuksia. Niinku sit yksin pelissä tulee sellaisia, että okei, se on niinku rallia, mut sit... Siellä on semmoinen ihme tähtimittari, että jos sä teet just niinku luisuja ja ilmalentoja ja kaikki tommosia, saat niistä vähän niinku tota arcade-pelien, autopelien tyyliä sit niinku pongoi siitä niinku näyttävästä ajosta ja sellaisesta, mitkä taas ei mun mielestä sovi niinku yhtään tämän tyyppisen peliin. Että tää on tosi ristiriitainen. Se on se niinku se päällimmäinen juttu, mikä mulle jäi mieleen. Et, niinku. Aha. Nyt jotain puuta päin. No, mut tos näki hyvin just ton niinku korjausliike, et sä, niin... mä tiiä, sä lähit niinku driftaamaan tosta mutkasta, mut sit se nytkähtää tolleen. Ihan kun se tota, sais semmoista niinku uskomatonta just paino, ja sit ihan kun se jäis vähän semmoseen niinku siirappi. Vittu, 16! Harrogood. Harrogood. Tuo Sebu vei ihan saatana. Sebu vei. Mut joo, jätkät. Siinä oli teille nyt sit VRC 3, et tota, niinku sanottu, ristiriitainen. Mä en tiedä, mitä nyt tapahtuu, mutta pas seuraava. Katsotaan, tuleeko joku palkintopallityyppinen ratkaisu. Pallit esiin. Ei tää tota... niin huikea kyllä oo. Ei. Rallipelit on... Siis ehkä siinä on myös sit nuorena tykkäs vielä enemmän rallijutuista. That's what happened. Että tota... Mulla oli pieni semmonen pikku kullin nytkähdys, kun mä pelasin tän demoa. Mistä joo? Niin, mutta johtuiko se pelistä vai niinku? Pelistä. Mä tykkään autoista. Ootko sä kuullut ikinä carlovers.comista? Joo.
Ne on ne, mistä pakoputkeja laitetaan hyvin. Niin tota, mut nyt mulla on taas vähän semmonen semi, nyt kun mä pelasin tän. Semi-stifi. Mitä tuli? Semi-stifi. Ihan totta. Ei kun siis se laski alaspäin, se on ollut vähän enemmän. Nyt se meni siihen semiin. Mm. Että se niinku laski. No kun, siis mäkin sillä lailla, niin musta ois oikeesti ollut tosi jees, että ois sillä lailla kolahtanut. Mm. Mä nyt siis, tosiaan mä otin tän nyt ihan, me tehdään tää extempore mulkaisu tässä niinku. Polo vai golf R? Muiden tota, tässä mulkaisujen ohessa, ei, että tää on nyt tämmönen niinku quick and painful tähän tota väliin. Ja quick oli and vähän painful. Nyt, kyllä, nimenomaan quick and painful. No, not so noi, quick and noi, a bit painful, yes. Noin tota, autot otti tossa sen verran damankeen, että kyllä käy sääliksi. No, mut tosiaan siis niinku vähän otin silloin tuntumaa ja olin jotenkin niin, että mikä vittu tää nyt on, niin mä ajattelin, että otetaan se messi ja tuota, pistän teidät pelaamaan ja katsotaan, että niin mitä te olette mieltä. Koska ei, kiitti Jason! Kiitti, oli se silti paljon ylläri. Oli tää paljon parempi kuin GTFM-ralli. Joo, tää on parempi kuin Need for Speed Most Wanted. Itseasiassa kyllä, niin kyllä mä tätä mieluummin pelasin eteenpäin. No joo, ehdottomasti. Haluatko vaihtaa Jason? Tuolta Nelinpelin videokanava tilaamaan tilaukseen, alas kommenttia. Kertokaa meille, mikä on teidän mielestä kaikkien aikojen paras rallipeli ever, alustasta riippumatta, mikä on number one. Pistäkää peukku, jos tykkäsitte, alaspäin, jos ette tykänny. www.nelinpeli.com, sinne ihmettelemään kaikkea huikeita tarjontaa, mitä meillä on. Ja Nelinpeli 1, 2, 3, 4, kaikki kiitämme, kumarramme ensi kertaan. Vei! Round one, fight! Little,